No niin, hyvää päivää mun katsoja. Tällä kertaa mä halusin puhua tällaisesta maalauksesta. Täytyy syntyä samassa sessiossa, kun oli mikä toi niin kuin leveä kangas, mikä mulla oli tuossa aiemmassa videossa. Tää syntyi samassa sessiossa ja mä oon vähän silleen ihmeessä, niin että miten tässä nyt näin kävi. Tää oli semmonen 20 minuutin huutasu mut tässä oli mulla niinku kaikki ne maalit, mitä siitä kankaasta jäi jäljelle, niin meikä otti tämmöseen isoon pensseliin, tällaisen siveltimeen, tää on tämmönen valmistaja. Tällaisen UK:sta tollaisen siveltimen, niin sillä hutasin tällaisen jutun ja kuuntelin Everdune artisti, ihan vitun hyvä artisti, suomalainen syntikka artisti. Häneltä oli tullut sellainen uusi levy, tai en mä tiedä oliko ne biisit uusia, mutta kuitenkin levy oli ihan vitu hyvä. Mä en niinku vittu tajua sitä jätkää. Mä oon kuunnellut sitä jo monta. Tai siis siitä on vitun kauan aikaa, kun mä sen löysin sen artistin, mutta siis se on ihan vitun tajuttomat vitun kova äijä niin tekee sitä musiikkia, niin siitä syntyi sit tällainen joku fantasia maailma, tommonen fantasia todellisuus sit, niin en mä tiedä, ton värisessä maailmassa mä haluaisin elää kyllä, mutta tosiaan tää on paperille maalattu. Täältä näkyy pikkuset tollasia, no en mä niin, mutta kuitenkin, että tää on semmoselle isolle paperille maalattu. Toi on tommosessa kankaassa vielä kiinnitetty, mut silleen välillä syntyy tällaisia spontaaneja juttuja. Mut okei, kiitos, että katsoit.